No niin, sieltä saatiin nyt esityskin näkyviin. Jees, eli tänään meillä on äänessä minä, Eetu Uottinen, ja vastaan tällä hetkellä täällä Document Housella sisältömarkkinoinnista. Aikaisemmin tein tuossa 1,5 vuotta ihan myyjän hommia asiakaspäällikkönä, mutta sitten tuosta viime kesästä lähtien aloin paneutumaan enemmän tuohon meidän verkkokaupan kehitykseen, joka meillä aukesi kanssa, ja sitten tähän markkinointiin. Ja seuraavaksi meiltä voisi esittäytyä Kaiseeste. Joo, terve vaan kaikille ja tervetuloa omasta puolesta tähän Document Housein ensimmäiseen webinaariin. Mä vastaan Document Housella markkinoinnista ja olen muutaman vuoden ollut tässä Document Housella jo töissä. Ura alkoi 2004 ja nykyään tosissaan tehdään sitten näitä markkinointihommia. Tästä laitetaan passi sitten Mikalle. No niin, tervehdys kaikille. Kuten titteli sanoo, niin hallinnosta vastaan DH:lla noin reilu 2 vuotta ollut virassa. Okei, ja alkuu hieman sitten katsotaan, että mikä Document House on, ja tästä Kaitsi voisi kertoa tarkemmin. Joo, Document House on perustettu vuonna 1991 ja silloin maailma ehkä ollut pikkusen erinäköinen ja Document House on silloin ollut ehkä tämmöinen perinteisempi Xerox-liiketoimija ja nykypäivänä Document House on kokonaan yksityisesti omistettu suomalainen ja oikeastaan niin kuin nimikin kertoo aika paljon, että nykypäivänä se on niin kuin enemmän asiakirjahallinnan ammattilainen kokonaisvaltaisesti ja tuossa jos katsotaan pikkusen henkilöstömäärää, meitä on kaiken kaikkiaan 70, toimitaan valtakunnallisesti ja liikevaihto on meillä viime huhtikuun loppuun päättyneellä tilikaudella ja sitten jos piirakkaa pikkusen katsoo, niin meidän liikevaihdosta suurin osa tulee nykyään palveluista, eli semmoinen niin kuin perinteisempi ehkä teknologia tai rautamyynti on sitten pikkusen taakse jäänyt elämää. Ja pääkumppaneet meillä edelleen on tuo Xerox, niin kuin on ollut jo pitkään, mutta sen lisäksi meillä on Kameleon, joka on näihin sähköisiin asiakirjoihin liittyvä ohjelmistoalusta, ja sitten Data Group, joka tällä hetkellä näkyy, kun Eetu mainitsi tuon IT10 tuossa, niin meidän verkkokauppa on Data Groupin kanssa yhteistyössä rakennettu. Siinä lyhykäisyydessään Document House. Jees, kiitos Kaitsu. Ja sitten siirrytään tähän meidän tämän päivän aiheeseen. Ja tässä hieman agendaa alkuun, missä järjestyksessä edetään. Eli alkuun katsotaan vaihtoehto, että haluan ostaa toimistolaitteeksi omaksi, mitä se pitää sisällään. Sitten meillä on oikeastaan tuotiin vähän lisänä tähän näitä toimistolaitteet niin suoravuokra vaihtoehdolla. Että tämä on myös tämmöinen, jota useat meidän asiakkaat meidän kautta hyödyntää sitten. Ja viimeisenä meillä on sitten tämä ehkä melko yleisin vaihtoehto meidän kannalta, että kuinka sitten hankkii tällä leasingillä nämä toimistolaitteet. Ja näistä jokaista vaihtoehdosta tosiaan käydään läpi, mitä tulee huomioida ja mitä hyötyjä näistä sitten yrityksille on. Yhteenvetona katsotaan vielä loppuun, että milloin mikäkin näistä hankintatavoista on se kannattavin vaihtoehto, että se vähän riippuu tuotteesta ja ajankohdista ja näin. Mutta siirrytään tästä ensimmäiseen aiheeseen, eli haluan ostaa toimistolaitteet omaksi ja mitä silloin tulee ottaa alkuun tässä huomioon. Ja Mika kertoo meille tästä tarkemmin. Niin, ensimmäisenä tietysti tämä on aina investointipäätös, mitä kalliimpi laite on kyseessä. Parhaimmillaan toimistolaitteet voi mennä tietysti jopa kymmeniin tuhansiin, jolloin yleensä
ne vaatii jonkinlaista pohdintaa ennen hankintaa, ja se nyt on vähän yrityksestä sitten riippuen, että minkälaiset on nämä investointihyväksyntäprosessit, mutta jos on tämmöinen kalliimman puoleinen laite, niin sitten täytyy todennäköisesti muutama hyväksyjä vähintään olla. Toisaalta pienimmissä yrityksissä niin investointipäätös on yleensä tai hyväksyntäprosessi on aika helppo, että se on useimmiten se omistaja toimitusjohtaja, joka sen sitten siinä kaiken muun päätöksenteon ohessa tekee. Yhtä kaikki tämmöinen arviointihan tietysti aina pitää tehdä, ja silloin pitää miettiä se, että mikä on hyötykulusuhde. Ja varsinkin jos haluaa tehdä tarkemmat laskelmat aiheesta. No sitten tietysti toinen selväkin huomioon otettava asia on se, että tämä investointi, kun se ostetaan omaksi, niin se tehdään sitten suoraan omasta kassasta, että siihen pitää varata sitten tarvittava summa käteistä. Niin, sitten kirjanpidollisestihan tämä käsitellään sitten oikeastaan käyttäjän perusteella sitten sen mukaan, että kirjataanko se tulokseen vai taseeseen, että jos on odotettu käyttöikä on yli 3 vuotta, niin tämä kirjataan taseen kautta, ja tietysti muuten on mahdollista kirjata sitten suoraan kuluksi. Tietysti tämäkin sitten suurimmissa yrityksissä voi olla vähän jotain variaatio tähän, mutta tämä on kyllä yleisesti käytetty pääsääntö. No sitten mitä poistoihin tulee, eli jos oletusarvoisesti kirjataan suuri toimistolaitehankinta käyttöomaisuuteen, niin sitten tietysti vastaan se poistetaan sieltä sitten vaikutusaikanaan kuluiksi poistoina. Ja PK-yrityksissä lienee kyllä vallalla ihan verotuksen sallimat maksimipoistot, joka on silloin 25% kulloisestakin menojäännöksestä. Ja silloinhan tämä tarkoittaa sitä, että ensimmäisten vuosien toi poistorasite on aina suurin, ja sitten mitä vanhempi laite, niin sitä pienemmäksi ne vuosittaiset poistot käy. Suuremmissa yrityksissä sitten voidaan tehdä erilaisia poistosuunnitelmia, mutta PK-puolella käsittääkseni niin on hyvinkin vallalla nämä verotuksen mukaiset poistot. Okei, siinä tosiaan Mika kävi vähän läpi, että mitä tulee alkuun sitten huomioida ennen kuin lähtee ostamaan laitteita omaksi. Ja seuraavaksi niin käydään läpi kuitenkin hyötyjä, mitä näissä omaksi ostamisessa on. Ja vielä muistutan, että jos tosiaan tulee jotain kysyttävää väliin, niin sinne questions-osioon voi niitä sitten esittää, niin pyritään vastaamaan niihin. Mutta tosiaan niin Mika jatkaa sitten vielä hyödyistä. Joo, tosiaan tietysti hyöty. Tietysti on myös se, että laite on kokonaisuudessaan yrityksen itsensä omistuksessa, mutta toisaalta siinä on mukana sitten myös kaikki velvoitteet, mukaan lukien hävittäminen. Ja sitten tietysti Kaitsu voit korjata, jos olen väärässä, mutta joissain tapauksissa joskus, kun on leasing-laite, johon sitten halutaan päivittää näitä komponentteja, niin niihin useimmiten ei sitten taas leasaria enää tehdä, että ne on sitten yritykset usein ostaa itselleen, ja tässä tapauksessa, jos laite on alun perin ollut itsensä, niin sitten niin kuin se laitteen omistus kokonaisuudessa on itsellään, ja sitten luopuminen on sitten helpompaa, ja sitä kautta tietysti tämä komponenttien hankinta on helpompaa. Joo, ja tosissaan silloin, kun se laite on oma, niin silloin ei ainakaan tarvitse kysyä keneltäkään mitään lupia, että jos siihen haluaa sitten päivittää jotain komponentteja sen investointipäätöksen jälkeen. Aivan. Joo, no sitten tietysti käyttöikä on täysin mahdollista päättää itse, että sitähän ei mikään rajaa, että poistot juoksee niin kauan
kun laite on olemassa, ja sitten kun laitteen käyttöikä on käyttäjän mielestä saavuttanut päätepisteen, niin sitten otetaan laitekin viimeistään taseesta. Ja tämä on tietysti sitten selkeä, että jos katsotaan koko elinkaarta, riippuen nyt tietysti, että kuinka pitkään konetta pitää ja niin edelleen, niin yleensä se koko elinkaarikustannus on jonkin verran pienempi kuin leasingvaihtoehdossa. Joo, ja kiitos Mika. Siinä käytiin läpi tuo ostovaihtoehto. Ja seuraavaksi meillä olisi sitten toimistolaitteet niin suoravuokralla. Että tätä tosiaan on tarjottu myös sitten asiakkaille. Ja voi olla, että joillekin on ihan uusi vaihtoehto, niin käydään sitä nyt tässä sitten hieman läpi. Ja Kaitsu tosiaan nyt jatkaa, että mitä siinä sitten tulee ottaa tarkemmin alkuun huomioon. Joo, kiitoksia. Tyypillisesti nämä koneet on silloin tämmöisen peruskunnostettuja, joka käytännössä tarkoittaa siis sitä, että esimerkiksi meilläkin on asiakkaita sen verran paljon, että yrityksen tilanteet muuttuu, että jotkut kasvaa, jotkut pienenee, jotkut lopettaa toimintansa ja et cetera, niin meillekin palautuu tämmöisiä niin sanottuja hyviä yksilöitä, jotka vastaa uutta toimivaa, ei nyt uutta, mutta toimivaa laitetta ja nämä käy semmoisen tietyn peruskunnostussapluunan lävitse, niin tämä on tavallaan yksi tämmöinen skenaario, mitä jotkut meidän asiakkaat on halunnut hyödyntää. Ja tyypillisesti, jos tämmöinen suoravuokrasopimus tehdään, niin yleensä se ensimmäinen erä on pikkusen isompi ihan pelkästään sen takia, että siihen yleensä sisällytetään tämmöiset niin kuin kuljetuskustannukset, asennuskustannukset ja sitten jos asiakas haluaa, niin myös tämmöiset niin kuin koulutuspalvelut. Ja sen takia se on ehkä vähän niin kuin tämmöinen etupainotteinen. Ja se ehkä, mikä kannattaa niin kuin pitää tässä mielessä, niin ainakin oma ajatus on siinä se, että se kannattaa varmistaa asiakkaana, että siihen tuotteeseen saa tämmöisen huolto- tai palvelusopimuksen. Että se on yleensä semmoinen niin kuin hyvä muistisääntö näissä, jos tekee suoraan myyjän liikkeen kanssa niin kuin suoravuokran, niin tavallaan tarkkana vaan siitä, ettei tee mistään niin kuin raadosta sopimusta, koska yleensä se, että jos se myyjäliike on halukas tekemään siihen huolto- tai palvelusopimuksen, niin silloin se rajaa sen riskin siltä asiakkaalta aika hyvin pois. Jees, siinä oli mitä suoravuokrauksessa kannattaa ottaa alkuun huomioon. Ja seuraavaksi katsotaan niitä hyötyjä, mitä tästä vaihtoehdosta yritykselle on. Ja Kaitsu jatkaa. Joo, no siis pelkästään tämä, että ne vuokraajat voi olla tosissaan tosi lyhyitäkin, että me ollaan tehty ihan semmoisia, niin kuin sanotaan, viikonlopunkin kestäviä suoravuokraussopimuksia, että johonkin tapahtumaan, messuille, urheilukilpailuihin, rakennusliikkeet on käyttänyt jonkun verran, että se kestää sen työmaan keston ajan, ettei tehdä niin kuin mitään monen vuoden sopimuksia, että tyypillisesti nämä on niin kuin aika voi olla lyhyitäkin sopimuksia, ja, mutta toisaalta ne miksei voi tehdä muutamaa vuottakin. Ja se tuo sen niin kuin jouston siihen, että tavallaan pystyy päivittämään sitä laitetta esimerkiksi kesken sopimuskauden ilman mitään sanktioita, jos tulee tarve, että yritys vaikka kasvaa ja halutaan järempää tai halutaan useampi, niin silloin tämä on niin kuin ihan hyvä tämmöinen joustava vaihtoehto. Ja ennen kaikkea tämä on niin kuin edullisempi kuin se, että lähtisi kokonaan
täysin uudesta laitteesta tekemään tuota sopimusta, niin tämä on niinku edullisempi. Ja oikeastaan tämä tuo sitten senkin näkökannan tuohon, että jos on just perustettu yritys, niin tämä voi olla niinku aika hyvä ratkaisu siihen tilanteeseen, koska vaikka haluaisikin kokonaan uuden laitteen, niin jotkut rahoitusyhtiöt on tosi tarkkoja, varsinkin näinä päivinä, että kenelle ne antaa rahoitusta, ja sitten jos ei ole liiketoimintaa aikaisemmin taustalla yhtään, niin sitten ne voi olla aika kranttujakin sen luottopäätöksen suhteen, niin me ollaan sitten näissä kohdissa pyritty auttamaan näitä startuppejakin. Okei, eli siinä käytiin läpi suora vuokravaihtoehto, että mitä tulee ottaa huomioon ja mitä hyötyjä siitä sitten on. Seuraavaksi meillä on sitten leasing-vaihtoehto, ja siinäkin sitten käydään nyt tässä alkuun läpi, että mitä tulee huomioida. Ja meillä Kaitsu edelleen jatkaa. Joo. Sopimukset on tyypillisesti, sanotaan nyt ainakin näissä niin kuin monitoimilaiteasioissa ja tulostin asioissa, niin tyypillisesti ne on 2-4 vuoteen. Että esimerkiksi niin kuin tietokoneet tyypillisesti on ehkä 2-3 vuotta, niin nämä monitoimilaitteet on pikkusen pitempiä. Ja sitten ainakin niin kuin oma näkemys on siihen, että jos 5 vuoden sopimus, joka on hyvin pitkä, jos ajattelee niin kuin ainakin millä vauhdilla tekniikka kehittyy, niin se on ehkä semmoinen sopimusaika, että sen pidempään ainakaan en itse lähtisi suosittelemaan. Mutta sitten toisaalta sitten, jos se pääoma on niin kuin hirmuisen iso, että puhutaan niin kuin monen 100 000 euron investoinnista, niin silloin se voi olla se 5 vuoden sopimuskin ihan niin kuin vaihtoehto, jos tietää varsinkin itse, että se tekniikka tulee kestämään sen 5 vuotta, niin että tällöin tyypillisesti puhutaan ehkä jostain digitaalisesta painolaitteista tai jostain tämän, niin kuin isommista hankinnoista, niin silloin se vuokra-aika voi olla perusteltu, että se on pidempi, jolloin saadaan sitä kuukausihintaa painettua pikkusen alaspäin. Ja leasing-sopimukset on, se kannattaa muistaa, että se on aina niin kuin rahoitusyhtiö ja loppuasiakkaan välinen. Eli sitä sopimusta ei tehdä myyjäliikkeen kanssa, vaikka sen myyjän kanssa asioidaan, niin yleensä ne tehdään sitten jonkun rahoitusyhtiön ja sen loppuasiakkaan väliseksi. Ja kannattaa muistaa se, että ne laitteet sitten sopimuskauden päätyttyä on rahoitusyhtiön omaisuutta, eli tässä niin kuin leasing poikkeaa esimerkiksi osamaksusta. Eli sen vuokrakauden jälkeen se laite ei siirry asiakkaan omaisuuteen, vaan se jää sille rahoitusyhtiölle. Ja rahoitusyhtiöt edellyttää vakuutuksen ottamista sille laitteelle, totta kai kun ne omistaa sen ja sitten tavallaan vuokraa jollekin käyttöön. Ja tässä ehkä niinku semmoinen pinkki voi olla se, että tyypillisesti yrityksillä on omia vakuutuksia, missä on ehkä niin kuin katettuna myös tämän tyyppiset asiat, niin välttämättä sen niin kuin leasing-sopimuksen puitteissa ei tarvitse ottaa vakuutusta, vaan voi hyödyntää sitä olemassa olevaa vakuutusta. Mutta se on semmoinen, että kannattaa vaikka omasta tilitoimistosta tai sieltä omasta vakuutusyhtiöstä kysyä, että saanko nämä siihen oman vakuutuksen piiriin. No niin, kiitos. Kaitsu, siinä käytiin läpi näitä huomioita, mitä kannattaa miettiä, kun alkamassa leasing-sopimuksella hankkimaan noita toimistolaitteita. Mutta sitten mennään katsomaan, mitä hyötyjä siitä on yritykselle. Ja kun Kaitsu on nyt päässyt vauhtiin, niin annetaan hänen jatkaa. No en mä siitä tiedä, kuinka vauhdissa mä oon, mutta joo, jos funtsii ihan sitä hankintaprosessia, niin ainakin tässä oma kokemus on ollut semmoinen, että aika paljon helpompaa on niin kuin jonkun yrityksen toimarin tai kuka omistaja siellä onkaan tekemässä näitä päätöksiä. No kun se on satasia
per kuukausi, niin tuntuu, että se, niin kuin, niitä ei pähkitä ehkä niin paljon versus se, että sit, niin tuhansia tai tuhansia euroja siinä, niin kuin mitä mietitään, niin tyypillisesti nämä hankintaprosessit on ehkä sitten nopeampia niitä. Vatvot tyypillisesti tosissaan se kohde toimii vakuutena, niin ei muita vakuuksia sitten tarvita. Niin kuin sopimuskauden aikana myyjäliikkeen kanssa katsoo, että jos tarvii päivityksiä sopimukseen, niin se yleensä onnistuu. Ja tässä on hyvä silloin, joka yritykseltä vaaditaan, että joka on sitten kuitenkin murto-osa siitä laitteen niin koko hankintahinnasta. Ja tietenkään niin tämä liittyy just tasetta painamassa, kun yrityksen omistus on rahoitusyhtiöllä. Tietysti rahoitussuunnittelu ja budjetointi on sillä tavalla helppoa, että kun se kuukausikulu koko sopimuskauden ajan, niin suurin piirtein samaan, ja siinä ei tarvitse paljon tämmöistä niin kuin kovin moni tietää sopimuskauden ajan, paljonko se vuokra on, että sitten mahdolliset ylläpito- huoltosopimukset siinä kyllä, mutta ne on yleensä aika marginaalisia. Ja tietysti, jos se nyt epäilyttää, niin nämä on ihan liiketoiminnan kuluja, nämä rahoitusyhtiön ottamat vuokrat, eli nyt käy täysin 100-prosenttisesti vähennyskelpoisesti verotuksessa. Sama pätee tietysti alviverotuksen puolelle, että alvi saadaan vähentää noista. Jokohan Kaitsu on, onkohan sulla yhteys kunnossa, niin haluatko jatkaa? Toivon mukaan ääni kuuluu, mutta se mikä on tietenkin tässä leasingissä tosi hyvä puoli on se, että laitekanta pysyy säännöllisen sopimuskauden päätöksen jälkeen aina tapetille, ja silloin aika esimerkiksi, jos kulut pysyy kutakuinkin samana ja saa parempi tekniikkaa, niin sitten se kynnys tehdä sitä päätöstä saattaa olla aika matala. Ja tietysti laitteista pääsee helposti eroon, ettei tarvitse miettiä mitään kierrätyksiä tai muuta tämmöisiä vaihtoehtoja. Okei, kiitos Kaitsu ja Mika. Siitä käytiin myös leasing-vaihtoehto läpi. Käydään tosiaan loppuun vielä sitten yhteenveto, milloin mikäkin näistä hankintatavoista kannattaa. Ja alkuun katsotaan, että milloin tuo toimistolaitteen ostaminen voisi olla se järkevin vaihtoehto. Ja Hassi, tulee viestiä, että meikäläiselläkin puhe pätkii. Kokeillaan tähän väliin. Otin tuosta pois tuon näkyvistä, niin testaan, jos saisi paremman yhteyden järjestettyä. Pieni tekninen paussi tähän väliin, ja kokeillaan, jos sitten saataisiin toi ääni kuulumaan hieman paremmin. Okei, nyt taas ilmeisesti kuuluu. No, mennään tällä sitten loppuun. Elikkä kun yrityksellä on tarpeeksi pääomaa, niin silloin tietysti toi ostaminen voi olla hyvä vaihtoehto. Ja jos tietää, että laite tulee olemaan pitkäikäinen, että
tuommoinen yli 5 vuotta, niin silloin yleensä niin se voi olla todellakin järkevää se omaksi ostaminen sitten, kun ajattelee, että noin kuitenkin yleensä tuommoiset leasing-sopimukset saattaa olla se 3 vuotta, ja tästä sitten vähän voi ajatella, että saa sitä ilmasta käyttöikää sitten se 3 vuoden päälle. Ja toinen tietysti tämmöinen rahallinen vaihtoehto, mikä puoltaa sitten ostamista, että jos tuon laitteen jälleenmyyntiarvo tulee olemaan hyvä, että se ei sitten jää vaan rapistumaan sinne jonnekin toimiston nurkkaan ja muutu ongelmajätteeksi, että siitä pääsee varmasti ja helposti ja hyvällä hinnalla vielä eroon, niin silloin se ostaminen on järkevää. Ja katsotaan sitten, milloin toi suoravuokra on hyvä vaihtoehto. Eli jos yritys on juuri perustettu, niin silloin ei välttämättä sitä omaa pääomaa on hirveästi, että kannattaisi ostaa. Ja nykypäivänä myös nuo rahoitusyhtiöt on melko tarkkoja, kelle he näitä leasing-sopimuksia sitten myöntää. Niin silloin tämmöinen suoravuokra voi olla todellakin hyvä vaihtoehto. Että saa laitteen kuitenkin edullisesti ja varmasti. Ja silloin toki myös, että jos ei välttämättä tarvitse ihan sitä uusinta mahdollista tekniikkaa, että niin kuin tuossa käytiin läpi, niin yleensä nämä suoravuokralaitteet, niin ainakin tässä meidän bisneksessä niin on näitä peruskunnostettuja, mutta erittäin toimivia. Ja vielä yksi suoravuokraa puoltava vaihtoehto tai seikka, niin tuo, että jos tarve on projektiluontoista, että tietää, että jossain paikassa vaikka tarvitaan 4 kuukautta, 1,5 vuotta laitteita, niin ei sillä ajalla ainakaan omaksi kannata ostaa, jos tietää, että sitä ei sitten enää tarvii. Ja toisaalta myös harvoin niin lyhyille ajalle myöskään leasingiä tarjotaan. Et tämmöisissä projekteissa niin erittäin varteen otettava vaihtoehto tämä suora vuokra. Ja sitten käydään läpi vielä, että milloin tuo liisaaminen on se järkevin vaihtoehto tuossa toimistolaitteiden hankinnassa. Eli kun vaikka pääomaa olisikin tarpeeksi, mutta jos sitten haluaa käyttää johonkin muihin tärkeimpiin kohteisiin, kuin esimerkiksi vanhenevaan toimistolaitteiden tekniikkaan, niin silloin tämä leasing on todella, todella järkevä vaihtoehto. Ja vähän tuo edelliseen liittyen, jos on tiedossa, että laitteiden käyttöikä on semmoinen 2-4 vuotta, yleensä melkein läppäreillä se on se 3 vuotta, minkä jälkeen se on käytännössä ongelmajätettä, niin siinä mielessä toi liisaaminen on järkevää, että siitä päästään oikeastaan tähän seuraavaan, että jos tietää myös, että laitteiden jälleenmyyntiarvo on olematon, niin eihän sitä sitten kannata omaksi taakaksi ottaa. Et siinä tapauksessa leasing yhtiö hoitaa sitten ne kierrätykset. Ei tarvitse omalta osalta niitä murehtia. Ja viimeisenä tässä on meillä vielä, että jos haluaa sit kuitenkin saada sitä viimeisintä tekniikkaa käyttöön, niin leasing on siihen vaihtoehto. Ja nykypäivänä noita pystyy todella joustavasti kesken sopimuskaudenkin päivittämään noita laitteita. Et jos tuntuu, että on vaikka se 2 vuoden jälkeen, jos on 4 vuoden sopimus, että tämä alkaa olla vähän aikaansa jättänyt tämä laite, niin kannattaa ottaa vaan rohkeasti yhteyttä jälleenmyyjään, niin kyllä siinä varmasti löytyy ratkaisu sitten, miten pystyy siinä puolessa välissäkin leasing kautta vaihtamaan noita laitteita. Ja tämä leasing kokonaisuudessaan niin kattaa myös kaikki palvelut, mitä näiden pelkkien laitteiden lisäksi sitten yleensä mukaan tulee. Tässä meidän bisneksessä on kaiken on etävalvontapalveluita, hallintapalveluita, operaattoripalveluita, mitä asiakkaalle sitten tarjotaan. Että
aina kannattaa sen muistaa, että kun ostaa laitteen, niin saa sitten omaksi ostettu ja se voi olla, että sitten joutuu olemaan oma onnen nojassa. Yleensä nyt tietysti siinäkin kyllä sitten palveluntarjoajia löytyy, mutta leasingissä yleensä saa sitten tämän palvelun kanssa mukaansa. Mutta siinä kaikki vaihtoehdot vielä yhteen vetona. Kiitoksia kuulijoille. Aikataulussakin pysyttiin melko hyvin, että noin puoli tuntia oltiin laitettu kestoksi ja pikkasen yli puoli näyttäisi kello nyt sitten olevan. Niin kiitos mun puolesta kaikille. Toivottavasti nämä tekniset haasteet äänen kanssa ei liikaa sotkenut esitystä, että saitte selvää. Ja tästä me laitetaan sitten tämä esitys vielä niin tuonne YouTubeen. Sieltä voi katsoa nauhoitusta jälkikäteen ja kaikille kuulijoille myös lähetetään sitten nämä slaidit. Kiitos minun puolesta. Onko Kaitsu, Mika vielä sanoa loppuun jotain? Oikein hyvää työpäivän jatkoa.